sieltä ajamaan ja tuo kärkikaksikko kiinni otettaisiin. Etuvetot käyvät siellä omaa sijoituskamppailua ja sijoitusta sieltä vaihtuu, eli kasvittaralla kolmanneksi nousee alkuerästä semifinaaleihin. Ajaa Viitakainen ja Mykkänen. Kutioina Matka Savo, Ropille, Suomikiiden Pati, Mistinen, Koulu, Viisalme, Peräs ja Ropista. Matkospaikastaumaa taistoa käy siinä. Ja nyt se peiluu lopeta. Veneen alaa tästä. Suomalainen. Kirjoittanut ei ymmärrä kysymystä. Rinnalle ja penkan kautta ja nousee siihen kolmas paikalle ja nyt vähän piittelee siellä Kauppinen ja ei. Reikä auki ja Mykkänen on siellä kuittaamassa ja nousi siihen kakkospaikalla, nyt tulee isku takaisin ja meneekö molemmat leveäksi ja kuka tulee sieltä sitten nousemaan vai nouseeko kakkoset siellä sisäpuolella kovasti alkaa suorista semipäivä omat kärjessä suomen kakkosena lähtöpäivä. Kuka se on se kakkonen sitten tässä lähdössä? Joku lippu taisi tulla. 33 mustavalkoiset liput siinä painaminen. Kuka sitten suomalainen ja lämpimään. Palvelu
Akatimatti tie kylmä, Kuusisto koneosa, palvelu, Savon rengas laskel. Ja nyt siellä sitten pyöritään piirtämistä, mutta sieltä takaa tuli ja sitten piirtämistä. Thank you.
Kyllä sieltä vaan Marja-nimi on.